Myyntityössä ei ole oikotietä onneen. Eli tästä on kysymys. Meidän pitää tulla hyödyt edellä. Puhutaan ensin sen asiakkaan saamasta hyödystä. Te olette myyjiä. Jokaisen pitää aamulla mieltää, että mä olen myyjä. Sillä ihmisellä on olemassa siellä tarve, joka teidän täytyy tunnistaa ja valita siihen tarpeeseen sopiva hyöty. Tästä tullaan siihen, että miten me luodaan asiakkaalle se, että mistä se maksaa. Jos asiakas ei ymmärrä, mitä lisäarvoa sä tuotat hänelle, niin sä oot täällä. Sä ajaudut tänne vasempaan nurkkaan. Kun meidän teema on aina tää, montako kauppaa myyjältä jäi tekemättä. Toi on just toi noin. Miettikää nyt. Kun sä rohkaiset tekemään sen päätöksen nyt, tässä, ensikohtaamisella, niin itse asiassa sä säästät kyllä mun vaivaa. Okei. Haluaisin vaan tarkoittaa, että ymmärsin ne toisen. 80% ajasta sun pitäisi olla asiakkaiden kanssa kasvotusten. Niin kysy itseltäsi, oletko? Mitä hyötyä hänelle on siitä, että hän käyttää sinun palveluita? Isojenkin kauppojen tekeminen ensikohtaamisella on täysin mahdollista. Niin me ollaan aidossa kumppanuudessa. Asiakas todella kokee saavansa lisäarvoa käyttäessään sinua ja sinun palvelujasi. Aina kun lasket hintaa ja puhut pienemmistä asioista siellä asiakkaan kanssa, altistat itsesi suuremmalle kilpailulle. Joukkue pelaa. Hienoa, te olette päässeet hyvälle. Eli te olette omaksunut tänne, pitää aina päästä sinne.